Ja kentällä 8 Ukko Mehton vastaan Elma Kopp. Ja sitten kenttä 9 Sportti Uunot. Äijä kiinni! Nuri vaan! Väännä! Kivireki vastaan Japor Illu. Ja kenttä 11 siellä pelaavat 10.30 FC Ruukki vastaan Illu. Hyvä! Katsotaan kun ne nostaa joka on taas Suomen. Paino! Taistelee! Joo. Ei tässä Jukosta ei ole auto. Hyvä! Äijä vaan nuri! 10.30. Rockfury IK saa vastaan. Ja Sertti. Kenttä 13. Killeri vastaan AC Nimeläin. Ja kenttä 14. Siellä on kunnon joukkue Los Rapulas. Ja he saavat vastaansa Juippi and Boy. Kenttä 5. Heillä lukee pelkästään naisilla koskettaneet, ei koskettaneet. Petto oli komea! Komea oli! Mikä vitu? Tehtiinkö maa? Joo. Kenttä 20. Reman on vastaan Aapoja. Täällä. Maalilla on. Kenttä 20. On mulla muuten paljon, ei haittaa. Paino! Jää taaksensaa, ainessa, mun unen tuudittaa, niin naisen silmät niin hommaa. Aina kadun ja tähdet kavaree, tytöt kuin iltasadun naiset tuo. Lokeista kauko idän ja lankoon. Paljon! Siitä pidän. Taistele! Äijää, nurin! Taas naisiin, taas kohta suutan poista. Lokeista kauko idän ja lankoon veijää. Nyt lähtee! Äijä nuri! Äijäki! Äijäki! Hei!
vieläkään. Äijäki! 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 Vittu sun nuppu tähän. Se Saku. Sieltä laitetaan mitä vihti. Sillä näitä seuraavasta tulos. Sillä näitä seuraavasta tulos. Pelistä. Tappelu! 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 Ai se saa. Tosissaan tuolla. Hei! Iholle! Iholle! Kiinni, kiinni! Iholle! Äijä nuri! Iholle voetta! No niin, meillä on tässä... Hyvä Saku! Hyvä Ville! Saku hyvä! Kalle! Paina laitaa! Hyvä Ville! Mitä? Mikä? Kelissä vielä, katsotaan miten tämä homma menee. Häh? Saatana! Äijä! Äijä! Ota äijä! Voi vittu! Joka tapaus Rompa Seisalle lähti terveisiä. Ahaa, häpsi Nirin kontti. Jos sua saisin mä saatella. Äijäki! Äijäki! Ei! Vittu äijä kiivo! Äijä! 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 Ei! Vittu, kohta mä juoksen tää. Iholle! Iholle saatana! Nöyrästä pyytämään tässä. Hänellä on jotain oikein tärkeää ilmoitettavaa teille. Anna sen tuomarille ja hän tekee siipalle. Kyllä tuomari kanssa chiipalle tarvitsee. Joo. Ja Ville.